Lahdessahan ei mennyt mikään putkeen Jukureita vastaan. Joukkue ripi, ovien saranat narsku ja Pekko Pelikanikin lensi pihalle. Ja nyt haluaisin ottaakin tähän maskottikulttuuriin Suomessa kiinni, koska näistä maskoteistahan ei oteta lähellekään kaikkea irti, mitä näistä voisi ottaa. Just jos verrataan Amerikkoihin, Benny the Bull, Denver Nuggetsin, Rocky, Philadelphia Flyersin, Greedy, nehän on siis ihan oma juttunsa siellä peleissä, ne on ihan eri levelillä. Ne tuo sinne sen oman mausteensa, mitä ehkä jotkut voi jopa tulla katsoa vähän sitäkin show-elementtiä, että miten ne tänään kikkailee. Että kyllä mä tykkään, mitä tällä Pekko Pelikanilla on yritetty luoda, mutta joo, on mennyt pari kertaa ihan selkeästi yli, mihin se ei saa mennä, se suunta. Mutta on tässä Pekko Pelikaadissa niinku tosi paljon hyvää. Muidenkin maskottien pitäisi pystyä samaa, maskoteilla luoda ihan omaa juttuansa liikaa. Tätä kyseistä häiriökäytöstähän mä en ole nähnyt, on lukenut vaan, että siellä oli jotain käsisilmillä heilutettu ilmaa ja näytetty tuomareille, että ette näe mitään. Että onko tää sitten mennyt selkeästi yli, siitä voi kommentoida. Kun en tosiaan ole nähnyt sitä tilannetta, niin en sano siihen yhtään mitään. Mutta saa kertoa, otetaanko Suomessa puoliaika irti näistä maskoteista mitä vois, koska mun mielestä ei sitten lähellekään. Koska jos nämä on tuotu sinne halleihin, niin miksei näistä sitten luoda semmosia omia hahmoja, oteta kaikkea irti mitä vois. Toki se pitää tehdä järkevästi, tää Pekko Pelikaani on mennyt pari kertaa aivan yli, mutta se on mun mielestä tietyissä oikeissa raameissa, mihin sen suunnan tietyllä tapaa pitäisi mennä. Ylilyönnit pois, niin aika hyvä. Ja sitten kaikki muut maskotit, tiettyä samaa. Luoda semmonen oma tarinansa sille maskotille ja luoda siitä maskotista tietyllä tapaa sitä maskottia isompi asia sinne peleihin. Mutta saa kertoa, toimiks tää, tai voiko tää edes toimia Suomessa, vai onko tää enemmän Amerikan ja sen show-kulttuurin juttu, että siitä sytytään.